Miten konsultin erottaa anonyymistä resurssista? Konsultti avaa suunsa muulloinkin kuin lounasaikaan. Pitää asiakkaan ajan tasalla, neuvoo tarvittaessa sekä arvioi toteutustapoja. Konsultatiivisuus auttaa. Konsulttimme auttaa asiakkaita menestymään. Konsulttimme entistä parempia ohjelmistotuotteita ja palveluita. Resurssi taas, no resurssi, tekee mitä käsketään ja valittaa kavereilleen kaljalla, että pomo on perseestään. Konsulttimme auttaa asiakkaita menestymään. Konsulttimme, kumman valitsisit mieluummin? No konsultin. Konsulttimme auttaa asiakkaita menestymään. Konsulttimme, kumman valitsisit mieluummin? No konsultin.